Tässä voisi kuitenkin vähän selostaakin, että jos joku kahtoo näitä. Kyllähän nyt pelimiehet tulisi itse kahtoo Eaglesin jätkät. Eagles mutta tulee särkin nimensä, niin ja senkin pelimiehet tietää paremmin kuin minä itse. Tai en sitä nyt tiedä paremmin kuin minä, mutta niin. Kuitenkin pelitilanteet sinun kahtoo, niin. Tai kun katot. Viitos divisioona. Kauden avaus. Onko siellä huoltomiehiä kädi kenties? Sorsakoski taitaa olla vastustaja. Sorsakoski maalivahti. Eagles hyökkää tänne päin. Kameramiehellä on pallo hukassa. Sekin meni päheleikkari. Maali oma mies syötti. Ja Eaglesin 1-0 johtoon siirtää Blondi. Selvä. Ja
Lato nukahtaa kuppo. Tavallaan selostunut katsoa paremmin kuvaa kuulua. En minä mietin, piti mennä selostamaan katsoa, kun on selostu tähän filmille mitään kuitenkin. Miniks se Penttinen hiit? Hei. Valmiin katu 11 kärkkäinen 4. kerta. Siinä on katu talot. Joko ne pyyti vitsi? Ei, mutta sitten junnu. Ai niin. Valmiin katu. No mulla on nää voisi muista, niin soitan. Niin, kärkkäinen lukko ovessa. Tuolla on muuten pallo. Niin, sinne päin tämä mennä. Tota niin hei. Ota, anna sivuraja, että kato katkaisi. Eikä, ei se vie paljon paskaa. Kato, kun tää on virta päällä sitten kuitenkin samalla tavalla, niin se vie virta sille. Jyrki Kauhanen tosiaan oli siinä tiukassa lähitilanteessa. Kaksin kamppailu, se sieltä tullaan, onko Balderiks tuotas makee kyllä rynni, pientä työntöä siellä. Riekis Juha, Anta. Vapaari keskitys, on hieno jatkaja, oi! Maalipuissa kävi ja Mokke torjui joku sisältä. Ei aivan, kulma pot. No niin, nyt jo kato karkas pallo. Riekkinen hyökkää vasemmalta. Harhauttaa. Keskittää. Ja ei.
Tämä on linkkeri Missä meillä on? Missä on jo mitään? Missä on hokkis? Harjoituksessa. Särki, tiedät sä missä se on? Pillon. Se pien kohdus. Tulee kun lähtee. Eikö se suunnuttana sun peli heillä? Onko? Ja milloin on särki? Ai jes. Ja parempaa peliä sitten virallis. Särki kolmos. Niin, kolmannen. Se oli kyllä pallo hukas. Tuossa oli vähän huono kuvaa. Kuva ei sitten mokkeen mukaan, mutta niin. Tiukka läpiajo, tai ei läpiajo, eihän kerinyt palloa, mokki tuli vastaan. Niin kun sitten varmasti kävi ilmi siinä vaiheessa, kun mokki tuli kuvaan mukaan. Thank you.
Lähelläkki. Turha koittaa, Eagles voittaa. Ja jes. Puhelin toimiks? Täällähän tuo puhelin, onko se oikein? On, mitkä akku tappii. Näkyykö sinä akun virtaa tota ni? Tästä kato oikeissa reilusta tappii. Joo. No ei se mitään. Nostat siin tota ni. Niin, onko sinä ovella? No eipä sinä tietysti joku takaa ovi. Onko siellä takana mitään arvokasta? Näistä... Ei, no minä takaa luukku laitin siihen. Johonkin jää.
Eikä kai se sitä katoltakaan häviä. Sä on pelkkä joulukato, miten joulukato on aina nyt kolme päivä. Joo. Jees. Milloin teillä eka peli? Peli. Eiku tulimani? Mutta nää on iso. Niin oli jo. Just. Good. Kuuluu, mutta tässä ei ole. Ei ole harmaa. Me juu saa
Yhden levyitä! Hienoa kuvia, että on. Ja pallo pysyy hallussa. Ei mitään hätää, kätti. Kentä epävarma. No, taistelut voitetaan, kaksin kamppalit ja rauhoitetaan näin. Siellä on! Oh, on hieno. Ja vielä lisää sieltä. Rakku ottaa he lämmit. Kajanne. Thank you.
Hey!
Huolta pelaa. Huoltaja, valmentaja. Coach. Hei, tulla pelaa.
selosta yhtä, mutta niin. Treenataan se selossa sitten, kun tiedetään kaikkien pelaajien nimet. Kytskä tuossa pisti hyvän sijoituksen kesken syöttön. Keskenten luutana. Rakentaja nimenomaan pelin rakentajana toiminut. Rieks Juha on ihan kentän kunkku. Ja Eagles johtaa edelleen 1-0. Viitosdivisioonan kamppailussa, kauden avauksessa, Sorsakoskea vastaan. Toivottavasti nyt oli Sorsakoski varmasti tuosta Coachista. Mitä sanoo Coach, onko tämä Sorsakoski olevan vastustaja? On. Kyllä, ja Eagles johtaa 1-0. Ei. On hyvä olla. Coachin aina. Yes. Alright. PTV Live. Alright. Ja siinä kerkesi tulla maali. Kun lähdettiin vaan paikkaan vaihtamaan, niin aina se käy näkään. Okay, det är det.
Pisti aika hienon kuvia. Eikä ollut aika hienon kuvia, tosi hyvin. Takaviisti Johnille, Johnny pikkusen ohi. Ei arvo. Jos on mennyt tuohon varmaan paljon patja, niin ei ihan jos kamera, kun jos put. On ihan om. Markki on maska, tuli kentälle näköjään toiselle puolelle hyvin. Taas tuli pallo kentälle. Sieltä hyökkäys, mutta ei aivan yhteyspeli sujunut. Oi, hei! Oi, hei!
Thank you.
Kuvaajan kuntokin tässä vähän heikkenemmin, kun ei mennä kamera pysy alo ennen. Hieno syöttö. Ei ihan jo. Ja sieltä pallo pois. Okei.
Tempuvat Blondie ja Igles johtaa 3-0. On se Blondie! Maskalta. Pienet kirosanat, veto meni muutama metri ohi. Eiku yritystä vaan lisää ja täältä poimimme Rantasalon Veikon. Vai juh, mikä tämä on? Tarkkana vielä.
Sieltä tulee vahvistuksia. Coltsi lähtee varmistamaan voittoa. 3-0 Eaglesille. Hyvä yrkkä. Vielä kentällä, ei. Tuomari!
yritettiin. Linja! Jos mä nyt yhtäkkiä katkasin, niin todetteko tähän nyt loppuun, että kyllä tämä Eaglesin voitoksi on kääntynyt tässä pikkuhiljaa ja alusta lähti 3-0, kauden avaus ja 2 pongaa kotiin ja ei vieläkään mitään. Hei, linja! Ole! Jee! Ja keskikentän pelintekijänä Rieks Juha tulee vaihtaa. Ja number 10 Raku. Ai. Siellä yrittää vähän liian hieno. Ja hei lähelläkään, ja siellä Ate poimii. Nolla peli tänään. I hope so. Ja siellä numerolla 10 ei. Jäykkä jalka tuolta löytyy. Ja sieltä tuleehan se palku vähän vaan autolla rakukasetse. Ja mikä Jaakko ja syöttäjä buulinja. Ei ollut paitsi jo. Tai sitten oli kyllä kahtunut. Kädihoiti pallon posken. Siinä oli vasta ja vaihto ajatekin. Hätää kärsimys. Oi.
Ja kaksi pointsia. Eagles. Särkiniemi, Kuopio. Finland. Halo. Siihen tämä on hyvä päättää nollaan. Kamerakin ruppui vissiin kylmenemään, kun ei enää tarkenna kovin hyvin, että niin. Ja jees. Kentän aika tulee. Ottakai kaikki leikata lippuun, kun Jukka, saatko Ville? Kyllä! Pettäköön tähän loppuun vielä kolme pistettä. Hyvä jättä heti toista vaan. Loppuun, me voidit. Kolme pistettä, kyllä. Kuvaaja oli vielä vähän vanha ja syys. Miksi me yritettiin? Ja Ahtu Teimun tekijä tää. Me yritettiin Teimun ottavan kerran siellä jalonen, mutta ei se mitään, ei vielä. Kolme maalia, kolme pistettä, jes. Kuten sinne maalin salamaan. Se on helvetin hyvä maali. Klaksellekin kuvaa. Ihan makkosilla. Hilu, ota sitä Jeppe kaalta kiinni ja meidän teinin puolesta. Ja paikka. Sinä soitellaan äijälissä. Pieksämäelle perille ulkona, niin saakelin kylmä ja jätkät ottaa tässä lämmintä.